Jos sinä tietäisit varmuudella, että huomenna on se päivä, kun Jeesus Kristus, meidän Herramme, tulee takaisin, miten sinä eläisit tämän päivän? Jos varmuudella tietäisit, että huomenna Jeesus on palaava, hän on tuleva takaisin, miten sinä eläisit tämän päivän? Muuttaisiko tämän tiedon saaminen jotain asioita sinun suunnitelmissa ehkä loppupäivälle? Me ollaan tässä nyt jo puolessa välissä tai yli puolessa välissä päivää. Sanotaan, että se tapahtuisi 24 tunnin päästä. Miten sinä eläisit tämän totuuden valossa, että Jeesus Kristus on tuleva takaisin huomenna? Muuttaisiko se? Muuttaisiko, tulisiko vähän jopa paniikki, että on paljon asioita, joita pitäisi muuttaa ja vähän niin kuin, että vai olisiko itse asiassa, että ei se välttämättä ehkä muuttaisi paljon tai ehkä muuttaisi tiettyjä osia. Miten se muuttaisi? Mitä asioita se muuttaisi ja miksi se muuttaisi sinun elämässäsi? Tämä tieto siitä, että Jeesus Kristus on tuleva. No, minä en tiedä eikä kukaan muukaan tiedä sitä päivää ja hetkeä ja aikaa, jolloin Jeesus Kristus on tuleva takaisin. Ja minä en missään nimessä väitä, että se tapahtuu huomenna. Tai edes, siis mä en yksinkertaisesti tiedä koskaan. Mutta tämä on raamatullinen totuus, että meidän tulisi elää, ei ainoastaan tänään, vaan joka päivä tällaisella ajatuksella. Tällaisella ajatuksella, että mitä jos Jeesus tulee huomenna, tai tänä iltana jopa. Mitä jos hän on tuleva, miten elänkö minä tätä elämää tällä hetkellä? Ne päätökset, mitä minä teen tällä hetkellä, ovatko ne sen mukaisia päätöksiä, jota minä tekisin myös suunnilleen samalla tavalla, jos varmuudella tietäisin, että Jeesus tulee huomenna? Vai onko se tosiaan niin, että jos me tähän tietäisimme, ne yhtäkkiä niin kuin kaikki meidän suunnitelmissa menisi ihan niin kuin toiselle ja täysin muuta? Sanoisin, että se ei olisi hyvä. Se olisi hyvä tilanne, jos kaikki, mitä me muuten tekisimme, joutuisimme heittämään vähän niin kuin roskakoriin, koska se tietysti kyseenalaista, että onko nämä asioita, jotka jollain tavalla Jeesuksen silmissä ovat vääriä, syntisiä jopa asioita, joita me, jonka läheisyydessä ja jonka tekemisessä ja ajatuksissa, joissa vietämme aikaamme. Haluan tänään siis käsitellä tätä aihetta ja mä itsekin vasta vähän tajusin viime sunnuntain jälkeen, että niin joo, että mulla on, että mä tänään saarnaan, mä olin tosiaan viime viikonlopun poissa siellä Amerikassa, tänään saarnaan täällä ja nyt meillä on kaksi seuraavaa sunnuntaita on, no ensi sunnuntaina mä saarnaan, mutta meillä on siellä ulkona se kokous ja niin kuin lyhyempi sellainen kokous ja sitten se seuraava sunnuntai mä en saarnaa ja sitten onkin jo heinäkuu. Jollain mulle ei ole saarna vastuuta ollenkaan koko heinäkuussa, joka niin kuin, näin. Niin sitten mä ajattelin, että no ei me kovin pitkälle päästy tässä Genesis-sarjassa uudessaan, niin kuin näin, että mä vähän näin. Ja sitten samaan aikaan, mulla oli tosiaan, kun olin Amerikassa ja tuli vasta keskiviikkona ja tämä aikaero ja kaikki muuta, mulla on ollut tosi vähän aikaa saarnavalmisteluun täällä viime viikolla, että mä en ole pystynyt mitään niin kuin, uutta, vaikka mulla menee vähemmän aikaa suomenkielisessä, kun ne on saarnoja, mitä mä oon jo saarnannut niin kuin englanniksi pari vuotta sitten. Mutta kuitenkin kaiken tämän valossa ja sitä liittyen tähän teemaan, mitä me käsiteltiin myös siinä preterismiin liittyessä saarnassa, mutta haluan tänään enemmän niin kuin niitä tiettyjä asioita, mitä mä oon vähän sanonut, mutta mä haluan, tää ei ole niin, varmaan suurimmalle osalle teistä ei ole mitään uutta infoa tänään. Ei ole siis niin kuin uutta jotain niin kuin välttämättä mitään aha-elämyksiä tai jotain täysin uutta tietoa. Ja mä en myöskään tule menemään niin kuin perusteellisesti jotain tiettyä raamatun kohtaa. Tämä on enemmänkin tämmöinen asia, jonka mä oon itse kokenut tosi tärkeänä, jota mä oon miettinyt paljon lähiviikkoina ja kuukausina. Ja mä toivon, että varsinkin kun te kuulette minusta vähemmän nyt seuraavan reilun kuukauden aikana, niin jos joku soi teidän korvissa se asia, joka te muistatte, että mitä se Miska viimeksi sanoi, niin mä toivon, että se on tämä.
siis kristillinen elämä hänen tulemisensa läheisyydessä. Eli tämä on enemmänkin niin kuin mun tämmöinen vähän niin kuin pastoraalinen kiteytys tästä teemasta, että Jeesus on tuleva pian. Hänen tulemuksensa läheisyys, joka on ollut totta 2000 vuotta, ja tämä ei tosiaan liity siihen, että mä väitän, että se tapahtuu edes minun elämäni aikana. Minä en tiedä, kukaan ei tiedä. Jos joku väittää, niin älkää kuunnelko sellaista henkilöä. Mutta se on samaan aikaan raamatullinen totuus, että kristityn tulee elää joka päivä, joka hetki tietoisuus siitä, että Jeesuksen tulo on lähellä. Ja jos me tämä unohdetaan, me ollaan unohdettu todella, todella keskeinen raamatullinen oppi, josta Jeesus moneen kertaan muistuttaa meitä, eikä vain Jeesus, vaan apostolit ja raamattu yleensä, sekä myös kristillinen kirkkohistoria, esimerkiksi Westminster ja Lontoon baptistien toinen uskontunnustus loppuu juuri tähän kehoitukseen, mikä meidän ajatuksemme tulisi olla Jeesuksen läheisestä tulosta. Jos muistan ja ehdin saarnani lopussa, tuun siteeraamaan sitä myös. Mutta siis Jeesuksen tulon läheisyys. Jeesuksen tulon läheisyys ja sen valossa eläminen. Ja mä oon vakuuttunut siitä, että mitä enemmän me saadaan tästä ajatuksesta kiinni, mitä enemmän mä elän niin kuin elämääni sillä tyylillä, että jos mä huomenna Jumala antaa mulle toisen päivän, ja jos mä ihan vaikka sanon ääneen itselleni, että okei, Miska, mitä jos Jeesus tulee tänä iltana tai huomenna, miten elät tämän päivän, jonka Jumala on antanut mulle, niin sitä enemmän mä elän paremmin sitä päivää. Siis sen valossa. Kun taas, jos mä vähän niin kuin rupean unohtamaan sitä totuutta, jota meillä on jokaisella taipumus ja omassa elämässäni on joutunut tekemään parannusta tästä, että mä en ole miettinyt näitä asioita niin paljon kuin mun olisi pitänyt. Sitä, että Jeesuksen tulo on lähellä. Niin jos me tietyllä tavalla unohdamme tämän, niin se helposti johtaa meitä passiivisuuteen, ja Jeesus tosiaan varoittaa tästä. Eli uskon, että tämä on yksi tämmöinen käytännöllisimpiä ja tärkeimpiä totuuksia kristityn elämästä. Eli elää jatkuvasti sen valossa, että Jeesus on pian tuleva. Ja kun tämä saa meistä otteen, niin se rupeaa muuttamaan meidän elämäämme monella tavalla. Ja se on mitä suurin siunaus. Samaan aikaan, kun jos mietit sitä, että jos sanot, että joku on vaikka niin kuin, sanoisin, että yleinen niin kuin käsitys on vähän silleen, että jos ihminen vakuuttuu siitä, että Jeesuksen tulo oikeasti on todella lähellä, niin hän varmaan niin kuin sekoo. Siis joku, että jos mä vakuutun siitä, että Jeesuksen tulo on koska tahansa, vaikka huomenna, niin mä varmaan niin kuin sekoon, mä menen vähän niin kuin sillä, että mä en tiedä oikein mitään, mä ehkä juoksen tuolla kadulla joku kyltti kädessä, että niin kuin loppu on lähellä ja niin kuin Jeesus tulee tai jotain näin, ja ei mulla ole aikaa enää perheen kanssa olemiseen, koska loppu on, mä ehkä ostan niin kuin bunkkerin ja vietän siellä aikaa joku maailmanlopun pelon valossa tai jotain tällaista. Mutta siis se idea siitä, että ne, jotka oikeasti ajattelee Jeesuksen toista tulemista ja oikeasti vakuuttuu siitä, niin ne rupeaa myös elämään vähän niin kuin sekopää elämää ja unohtaa tämän todellisen elämän. Niin tämä ei ole raamatullinen näkemys. Siis sitä on, kyllä mä ymmärrän sen, ja sen voi niin kuin ihminen sillä tavalla loogisesti ehkä vähän jollain tavalla oikeuttaakin ja varmasti tapahtuu ja näin. Mutta raamatullisesti nämä kaksi asiaa, eli ihminen, joka todella todella vakuuttuu siitä ja elää semmoinen jatkuva odotus ja tietoisuus siitä, että Jeesus voi tulla koska tahansa, niin samaan aikaan siinä tulisi näkeä semmoinen tasapaino hänen elämässään. Hän tekee työtään uskollisesti, hän rakastaa vaimoaan, miestään, lapsiaan, ystäviään, hän on sitoutunut seurakuntaan, hän pyrkii olemaan siunauksena naapurilleen. Hän on harrastuksia, hän nauttii elämästä, hän nauraa, hän nauttii ruuasta ja kaikista muistakin. Se ei ole siis vaan silleen, että hän on jotenkin niin kuin paralyzed, miten englanniksi, tai jotenkin niin kuin semmoinen, niin kuin, että hän ei oikeastaan pysty mitään tekemään, kun hän vaan niin kuin ajattelee sitä loppua tai jotenkin näin.
Ei, kristillisessä näkemyksessä, mitä enemmän me todella saamme niin kuin otteen siitä, että Jeesus on tuleva ja Jeesuksen tulo on todella lähellä, niin samaan aikaan siinä on tämmöinen niin kuin normaali, uskollinen, kristityn vaellus. Se kaikki, mitä me tiedetään kristityn elämästä, miten kristityn tulisi elää, niin mitä niin kuin yksi isompia motivaatioita siihen hyvällä tavalla tulisi olla ja suurena lohdutuksena samaan aikaan Jeesuksen tulon läheisyys. Eli se varoittaa meitä elämästä elämää, joka on syntistä ja väärää, koska me tiedämme, että hän on tuleva. Ja samaan aikaan se rohkaisee meitä vaikeuksissa ja vastoinkäymisissä, jota me koemme, tai surua, tai murhetta, tai kuolemaa, tai sairauksia, tai ihmiset kohtelee meitä kaltoin, tai mitä tahansa. Me tiedämme, että tämä ei tule jatkumaan ikuisesti. Jeesus on tuleva takaisin. Ja loppujen lopuksi, jos minä kuolen sitä ennen tai olen elossa, kun hän tulee takaisin, isossa mittakaavassa sillä ei ole paljon väliä, mutta minun tulisi jatkuvasti elää tämän valossa. Jatkuvasti elää odottaen tätä siunattua tulemusta, Jeesuksen tulemusta. Että joka hetki, kaikki mitä minä teen, niin jos niin kuin tulisit siihen tilanteeseen ja kysyisit, että Miska, olisiko nyt hyvä tilanne Jeesuksen tulla takaisin, niin jokaisessa tilanteessa mun pitäisi pystyä vastaamaan, että kyllä, nyt on hyvä tilanne. Ja sitten jos jossain tilanteessa, että en mä nyt halua, kun mä teen tässä jotain sellaista, mitä mä en haluaisi Jeesuksen nähdä, tai mä en haluaisi olla tällaisessa tilanteessa nyt, koska mun, niin sehän on huono esimerkki, tai siis se on huono, koska me elämme jossain määrin sitten synnissä ja vääryydessä ja asioissa, joista meillä olisi häpeä Kristuksen edessä. Meidän tulee siis jatkuvasti elää tämä ajatus meidän ymmärryksessämme ja muistuttaa itseämme ja toinen toisiamme tästä. Haluan siis tänään mennä läpi tiettyjä näitä Raamatun paikkoja. Ollaan katsottu tiettyjä näitä myös meidän tuossa siinä vähän niin kuin eskatologiaan liittyen saarnasarjassa. Mutta haluan nyt niin kuin vain muistuttaa meitä. Niin kuin sanoin, tässä ei välttämättä ole paljonkaan mitään uutta, mutta tämä on niin kuin kehoituksen sana muistuttaa. Ja toivon ja uskon vahvasti, että tämä on totuus, joka tulisi olla jatkuvasti meidän ajatuksissamme. Ja tähän koko Raamattu loppuu, tähän Jeesuksen tulon läheisyyteen. Viimeiset jakeet ilmestyskirjassa, jotka ovat Jeesuksen viimeiset sanat koko Raamatussa, niin tulisi olla semmoinen, joka vaan niin kuin kaikuu meidän ajatuksissa, meidän ymmärryksessä jatkuvasti, ja jonka valossa kristillinen kirkko on elänyt viimeisen 2000 vuotta ja tulee elämään ja tulisi elämään ja rohkaisemaan, muistuttamaan toinen toisiamme tästä, kunnes hän lopulta tulee. Mutta aloitetaan, katsotaan ensin Matteus 24. Tässä on tietysti paljon, mutta haluan erityisesti näihin muutamiin jakeiseen, mitä Jeesus puhuu tästä sen tärkeydestä, että me pysymme hereillä ja odotamme tätä päivää. Matteus 24. Luen tuosta jakeesta 29 ja sitten tullaan katsomaan, tai erityisesti tuo jakeessa 42 ja 44, mutta Matteus 24, jae 29. Jeesus puhuu ja sanoo, mutta heti noiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoaan, tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Silloin taivaalla näkyy ihmisen pojan merkki ja kaikki maan sukukunnat vaikeroivat, kun näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Suuren pasuunan soidessa hän lähettää enkelinsä kokoamaan hänen valittunsa neljältä ilman suunnalta, taivasten ääristä niiden toisiin ääriin asti.
Oppikaa viikunapuusta tämä vertaus, kun sen oksa virkoaa ja lehdet puhkeavat, te tiedätte, että kesä on lähellä. Samoin nähdessänne kaiken tämän, tietäkää, että se on lähellä oven edessä. Totisesti minä sanon teille, tämä sukupolvi ei katoa ennen kuin tämä kaikki tapahtuu. Taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Mutta sitä päivää tai hetkeä ei tiedä kukaan. Eivät taivaan enkelit, eikä poika, vaan isä yksin. Niin kuin oli Noan päivinä, niin on oleva myös ihmisen pojan tullessa. Niinä päivinä ennen veden paisumusta ihmiset söivät ja joivat, menivät naimisiin ja naittivat tyttäriään aina siihen päivään asti, jona Noa meni arkkiin. He eivät aavistaneet mitään, ennen kuin veden paisumus tuli ja vei heidät kaikki mukanaan. Näin on myös silloin, kun ihmisen poika tulee. Silloin on kaksi miestä pellolla, toinen otetaan, toinen jätetään. Kaksi naista on jauhamassa käsikivillä, toinen otetaan, toinen jätetään. Valvokaa siis, sillä ette tiedä, minä päivänä teidän Herranne tulee. Mutta sen te ymmärrätte, että jos talon isäntä tietäisi, millä yön hetkellä varas tulee, hän valvoisi eikä antaisi murtautua taloonsa. Sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Kuka siis on uskollinen ja viisas palvelija, jonka hänen herransa on asettanut pitämään huolta palvelusväestään, antamaan sille ruokaa ajallaan. Autua se palvelija, jonka hänen herransa tullessaan löytää näin tekemästä. Totisesti minä sanon teille, hänen herransa asettaa hänet kaiken omaisuutensa hoitajaksi. Mutta jos palvelija on paha, hän sanoo sydämessään, minun herrani viipyy. Ja hän alkaa lyödä palvelustovereitaan ja syö ja juo juopuneiden kanssa. Mutta päivänä, jota hän ei aavista, ja hetkenä, jota hän ei tiedä, hänen herransa tulee ja hakkaa hänet kappaleiksi ja määrää hänelle saman osan kuin tekopyhille. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Ja luen vielä muutaman jakeen tästä luvusta 25. En nyt lue kaikkea tätä kuin ajan tähden, mutta erityisesti luvussa 25 jae 31 Jeesus sanoo näin. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Hän asettaa lampaat oikealle puolelleen ja vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolella oleville, tulkaa tänne te isäni siunaamat, te saatte periä valtakunnan, joka on ollut valmistettuna teitä varten maailman perustamisesta asti. Ja sitten Jeesus jatkaa tuota, mutta ei keskitytä siihen sen enempää tänään. Mutta huomaa näissä kummassakin, tai tässä mitä Jeesus, siis hän puhuu paljon, että mitä on tapahtuva ja lopun ajan tapahtumista, ihmisen pojan tulemisesta pilvillä ja kaikki tämä. Mutta huomaa, mikä on se, niin kuin, ja minun saanani niin se pääpointti juuri täällä, mikä on Jeesuksen sovellus? Miten hän, niin kuin, mikä on se, mikä jokaisen tulee niin kuin näistä oppia? Vaikka olisi, niin kuin, että mitä tämä kaikki tarkoittaa, tai sitten, että kuka on se, ne, jotka tulee näkemään nämä tilanteet, ja näin, okei, niistä sitten voi olla epäselvyyksiä tai näin poispäin. Mutta mikä on se Jeesuksen pääpointti? Hänen pääpointti on juuri tämä, että valvokaa, olkaa hereillä, odottakaa hänen tuloansa hetkellä millä hyvänsä.
Ja tämä ei ole niin kuin jotenkin loppunut. Tämä ei ollut vain jotain, että tämä oli vaikka voimassa jotain 5 vuotta tämän jälkeen, tai 20 vuotta, tai 40 vuotta, tai jotain muuta, ja niin kuin pelkästään alkuseurakunnan. Tämä on totta vielä tänään, ja sanoisin, että tämä on vielä enemmän totta tänään, koska me ollaan niin paljon lähempänä, me ollaan 2000 vuotta lähempänä Jeesuksen toista tulemista. Jos jotain, tämä vielä enemmän pätee meihin, ei mitenkään vielä vähemmän. Siis Jeesus varoittaa, ja hän sanoo, että meidän täytyy olla valmiina. Huomaat tuo jae 42 luvussa 24, valvokaa siis. Ja valvokaa tässä ei tarkoita, että Jeesus opettaa, että ei ikinä saisi nukkua. Siis totta kai itse asiassa Raamatusta meidän pakko nukkua. On jopa, sanoisin, syntistä ajatella, että me emme tarvitse nukkumista, koska Jumala on luonut ihmisen. Mä sanoisin jopa kokonaisen saarnan englanniksi nukkumisen tärkeydestä. Mutta siis, ja itsellä kun oli jetlagia vähän tällä viikolla, niin tuli muistu oikein konkreettisesti mieleen, kuinka tärkeä se nukkuminen on. Tässä tietysti Jeesus ei puhu fyysisestä nukkumisesta, mutta hän puhuu niin kuin hengellisestä nukkumisesta. Hengellisesti nukkumisesta ja passiivisoitumisessa, jossa me unohdamme hänen läheisen tulemuksen, jossa me niin kuin rupeamme elämään niin kuin me niin kuin hengellisesti olemme nukuksissa liittyen Jeesuksen toiseen tulemiseen, joka on tietysti mahdollisuus, koska Jeesus itse varoittaa, että olkaa varuilla, ettei tapahdu. On todella, todella mahdollista kristityn hengellisesti niin kuin nukahtaa. Ja välillä tietysti täytyy niin kuin nyt herätys sieltä. Ja meidän täytyy sitten tehdä parannusta, kun me huomaamme itsessämme tätä. Jeesus varoittaa, valvokaa siis. Miksi? Sillä ette tiedä minä päivänä Herranne tulee. Mä en yksinkertaisesti tiedä yhtään, koska hän tulee, etkä tiedä sinäkään. Mutta sen mä tiedän, että hän tulee, hän on tuleva, ja mä tiedän, että hänen tulemuksensa on lähellä, ja se tulee tapahtumaan, huomaa, se tulee tapahtumaan hetkellä, jona me emme aavista. Eli jos ajatellaan silleen kanssa, että niin kuin jotenkin me laitetaan vaikka kaikkien meidän yhteiset veikkaukset yhteen, että veikataan, koska Jeesus tulee, että jotenkin, että ehkä jotenkin demokraattisella päätöksellä, että no ei meillä ole jotain hyviä ajatuksia, että ehkä hän tulisi silloin, ja kun me nyt kaikki ollaan samaa mieltä, niin luultavasti se tapahtuu silloin, niin sanoisin, että se on varmaan niin kuin päinvastoin. Jos me veikataan jotain, niin itse asiassa se tapahtuu silloin, kun me ei sitä oletettu. Näinhän Jeesus sanoo, huomaa jakeessa 44, sen tähden olkaa tekin valmiit, sillä ihmisen poika tulee hetkellä, jota ette aavista. Ette aavista. Eli se on tuleva ja se on niin kuin läsnä jatkuvasti ja meidän tulee elää tässä. Meidän tulee elää tällaisessa tilanteessa ja tämä tilanne ei ole jotenkin kahlitseva ja jotenkin pelottava tai jotain muuta. Itse asiassa tämähän on mitä siunattu toivo. Siis Jeesuksen toinen tulevus uskoville on siunattu toivo. Siunattu toivo. Ja tämän valossa nyt sitten se ensimmäinen pointti kanssa, että ajatellaan, että miten sinun elämäsi, miten sinä eläisit tämän elämäsi, jos Jeesus Kristus tulee huomenna, niin mikä mahdollisesti muuttuisi? No se isoin asia tietysti valmistautua Jeesuksen Kristuksen tulemukseen on se, että me todella kuulumme hänelle. Ainoastaan kristitylle se on siunattu tulemus. Kaikille, jotka vaeltavat ilman Kristusta ja hänen vihollisinaan kapinassa häntä kohtaan, Jeesuksen Kristuksen tuleminen tulee olemaan mitä kauhistuttavia päiviä. Kuningasten kuningas tulee takaisin. Ja nyt hän ei tule takaisin enää kärsivänä lampaana, vaan se Juudan jalopeura tulee rautaisella valtikalla. Ja hän tulee tuhoamaan vihollisensa, hän tulee pitämään kaikki tilillä ja hän tulee tuomitsemaan. Jokainen polvi on notkistuva ja tunnustava, että Jeesus Kristus on Herra. He, jotka ovat odottaneet ilolla sitä, tulevat ilolla notkistumaan. Mutta kaikkien polvet kyllä laitetaan notkistumaan. Ne pakotetaan.
He tulevat pakot, he tulevat siis Jeesuksen tuomarin, kuningasten kuningas, he tulevat, ei, kukaan ei voi seisoa hänen edessään. Toiset vastoin tahtoaan joutuvat nöyrtymään hänen edessään ja joutuvat iankaikkiseen tuomioon hänen edessään. Niin kuin hän sanoi, että hän tässä kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän asettaa lampaat oikealle ja vuohet vasemmalle. On tuomion päivä tuleva. Eli se mitä tärkein kysymys hän on meille kysyä juuri se kysymys, että voinko varmuudella ja ilolla sanoa, että jos Jeesus tulee huomenna tai jos Jeesus tulee tänään, niin minä iloitsisin siitä, koska minä kuulun hänelle. Minä olen kääntynyt hänen puoleen. Jeesus on minun ainut toivoni. Hän on minun pelastajani, hän on minun herrani, vai onko minun elämässä tietyllä tavalla, että itse asiassa mä en ole varma, haluanko mä nähdä sitä Jeesusta vielä, koska mä oon hänen, niin kuin, ehkä mä käyn jopa seurakunnassa, mutta mä oon hänen niin kuin vihamiehensä, mä en ole nöyrtynyt hänen edessään ja kääntynyt todella hänen puoleen. Niin tämähän on se, mitä tärkein realiteetti, ja mä mainitsin tämän yhdessä aikaisemmassa saarnassa, mutta mainitsen uudestaan, Suomessa tosiaan, varmaan monet tekin nähnyt, niin maaseudulla varsinkin kun ajaa autolla, niin joskus näissä sähkötolpissa, vai mitä ne nyt on, ne puutolpat, joita on autotien vieressä, niin ennen niitä mun mielestä näki enemmän aikanaan, niin että Jeesus tulee, oletko valmis? Ja tosiaan mä itse typeryydessäni, niin ihan kristittynäkin joskus vähän ajattelin, että onpa niin kuin vähän tuollainen klisee ja tulee vähän niin kuin... Niin kuin, että onko nyt hyvä noin sanoa. Se on asia erikseen, että onko se edes laillista tehdä tuommoista laittaa niin tolppiin, en tiedä. Mutta itse asiassa se on todella hyvä lause. Jeesus tulee, oletko valmis? Se on todella hyvä ja raamatullinen lause. Se on todella hyvä. Koska Jeesus tulee. Ja vaikka siinä luki, Jeesus tulee pian, sekin on täysin totta. Ilmestyskirja sanoo näin. Hän tulee pian ja oletko valmis? Se on niin kuin hyvä, lyhyt kiteytys ja sanoisin, että mun saarna voisi kiteyttää tähän fraasiin. Jeesus tulee, oletko valmis? Oletko sinä valmis? Onko hän sinun pelastajasi vai tuleeko hän tulee olemaan sinun tuomarisi? Ja sitten jos hän on sinun pelastajasi, hieno ja amen ja iloitse. Mutta siinäkin sitten ihan kristittynä, onko minun elämässä tällä hetkellä asioita, jos tietäisin, että hän tulee huomenna? Jättäisinkö tämän asian tekemättä, tekisinkö ehkä tämän? Miten siis, mihinkä kaikki, jos nyt ajatellaan jotain käytännön esimerkkiä. Sanotaan nyt, että sinulle olisi tänä aamuna kerrottu, että Jeesus tulee muuten maanantaina. Niin olisi kysytty, että no nyt on parempi, täytyy mennä seurakunnalle. Että muuten mä laiskuudessani niin ehkä olisin jäänyt sohvalle vaan. Ja en olisi ajatellut, että seurakunta on niin tärkeä. Mutta koska maanantaina joudun näkemään Herran, Jeesuksen, Kristuksen. Ja mä tiedän, että seurakunta on tärkeä ja yhdessä uskovien kanssa ylistää häntä. Niin nyt seurakunta on tärkeä, koska mä tiedän, että mä joudun niin kuin Jeesuksen näkemään. Ja se on totta, seurakunta on tärkeä. Mutta se kysymys on, että eikö meidän tulisi elää niin... Jatkuvasti. Tai jos huomenna Jeesus tulee, niin ehkä minä luen Raamattua tänään. Mutta eikö sinun pitäisi lukea Raamattua mahdollisuuksien mukaan joka päivä? Tai jos huomenna Jeesus tulee, niin ehkä minun pitäisi puhua hänelle tänään. Se on vähän ikävä, jos minä olen niin kuin rukoillut hänelle. Ja huomenna mä näen Herrani kasvoista kasvoja. Ehkä minä vietän vähän enemmän aikaa rukouksessa. Mutta eikö sinun pitäisi viettää aikaa rukouksessa vai... Kuitenkin. Tai jos huomenna hän tulee, niin ehkä mulla on jotain selvittämättömiä asioita mun vaimon kanssa. Mun täytyy tehdä parannusta jostain, mitä mä oon kohdellut tai sanonut väärin tai jotain näin. No eikö mun pitäisi tehdä niitä muutenkin? Tai jos huomenna Jeesus tulee, niin ehkä mä vietän aikaa ja puhun mun lapsilleni siitä, että kuinka tärkeää heidän on kääntyä ja uskoa Jeesukseen, Kristukseen ja opetan heille Raamatun totuuksia. Mutta eikö minun pitäisi tehdä tätä kuitenkin? Jos Jeesus tulee huomenna ja minulla on mahdollisuus jutella vaikka ei-uskoisen naapurini kanssa, niin nyt, että ehkä minun nyt tämä viimeinen kerta, kun mä pystyn juttelemaan hänen kanssa, ehkä pyrkisin kertomaan evankeliumin hänelle rakkaudessa ihan yksinkertaisessakin muodossa tai jollain tavalla olemaan siunauksena hänelle, koska Jeesus tulee huomenna. Mutta eikö minun tulisi pyrkiä tähän ihan muutenkin ja jatkuvasti. Ja tämä on se niin kuin pointti, että mitä enemmän me saadaan otetta tästä, että
Jeesus on tuleva, hänen tulemuksensa on lähellä, niin se motivoi meitä elämään sen mukaan, mitä me tiedämme, että meidän tulisi elää. Sitten on vielä toinen lisä tähän, että ei ainoastaan Jeesuksen toinen tulemus, mutta mä en edes tiedä, elänkö mä huomenna. Voi olla, että mä kuolen vaikka johonkin sydänkohtaukseen yhtäkkiä, tai autokolariin, tai niin kuin you name it, siis mitä tahansa. Eli meidän tulisi jatkuvasti elää tietoinen, että mä oon valmis näkemään Herrani. Mä oon valmis näkemään Herrani. Se ei tarkoita, että se johtaa meitä johonkin niin kuin semmoiseen tilanteeseen, jos me juostaan tuolla hulluna joku kyltti kädessä. Ei, vaan se johtaa meidät siihen, että jos me uskollisesti teemme työtä, opiskelemme, rakastamme ihmisiä, palvelemme seurakunnassa ja pyrimme ymmärtämään Jumalan sanaa, rukoilemaan, olemaan siunauksena toisen. Eli kaikki, mitä niin kuin Raamattu opettaa kristityn elämästä. Mutta se tärkein on tietysti, että meillä itsellämme on rauha, anteeksianto Jeesuksen Kristuksen tähden. No mennään, eli Jeesus tässä muistuttaa, kuinka tärkeää on, että jatkuvasti olla valmiina. Jatkuvasti valvoa. Ja katsotaan muutamia Raamatun kohtia vielä toisissakin kohdissa. Mutta ennen sitä niin luen tähän väliin yhden varhaisimman kristillisen tämmöisen niin kuin uskon tunnustuksen, tai tämä nyt ihan uskon tunnustus on, mutta tämmöinen vähän katekismustyylinen uskon tunnustustyyli, mutta siis didache. Löytyy tosiaan tästä Apostoliset isät -kirjasta, mutta niin kuin varhaisimpia tämmöisiä kristillisiä tekstejä, joka viimeinen luku, niin kuin yleensä olettaisiin, puhuu viimeisistä tapahtumista. Ja tässä mun mielestä hyvin kanssa kiteyttyy tämä raamatullinen idea. Tässä me nähdään, kuinka varhaisimmat kirkko-isät ovat, he kommunikoivat myös sitä samaa niin kuin läheistä odotusta koko ajan, sitä valveilla olemista. Ja sitten se näkyy niin kuin läpi kirkkohistoria vielä tähänkin päivään ja näkyy tosi hyvin kiteytettynä myös Westminsterin ja toinen baptistin uskontunnustuksen lopussa myös. Mutta Didache luku 16 sanoo näin, olkaa valveilla koko elämänne ajan. Älkää antako lamppujanne sammua, älkääkä olko valmistautumattomia, vaan valmiita. Tämä on tietysti se, mitä Jeesus opettaa. Te ette näe tiedä hetkeä, jolloin Herramme tulee. Siis sama, mitä Jeesus opetti. Ja siksi me uskotaan, mutta siis kristit ymmärtävät, että sitten hän sanoo tässä, kokoontukaa usein, niin kuin me tässä, kokoontukaa usein etsimään sitä, mistä on hyötyä sielullenne. Teitä ei hyödytä lainkaan koko se aika, jonka olette olleet uskossa, jos ette ole täydellisiä viimeisenä aikana. Siis se idea siinä, että jos sä niin kuin vaellat uskollista elämää ja sitten sä niin kuin lopetat sen kilvoittelun, niin, se, niin kuin sä menetät sen niin kuin kaiken. Siis ja Raamattu tietysti varoittaa tästä kaiken näköisestä. Ja on, ikävä kyllä sitä näkee tietysti ihan seurakunnissakin ihmiset, jotka on ulkoisesti vaeltanut uskollisesti monta vuotta, mutta sitten hylkäävät Kristuksen, hylkäävät sen evankeliumin, jonka väittivät ennen uskovan. Ja se on mitä surullinen asia, kun sitä näkee. Ja sitten Didache sanoo näin, viimeisinä päivinä näet esiintyy yhä enemmän vääriä profeettoja ja turmelijoita, lampaat muuttuvat susiksi ja rakkaus kääntyy vihaksi, sillä kun laittomuus lisääntyy, ihmiset alkavat vihata toisiaan. He vainoavat toisiaan ja pettävät toisensa. Silloin ilmestyy maailman eksyttäjä, joka on ikään kuin Jumalan poika. Hän tekee ihmeitä ja voimatekoja, maa annetaan hänen käsiinsä. Hän tekee niin sopimattomia tekoja, ettei sellaisia ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Silloin ihmiskunta joutuu tulikokeeseen, monet lankeavat ja tuhoutuvat, mutta hän, joka oli kirottu, pelastaa uskossaan kestävät. Sillä totuuden merkit ilmestyvät. Ensimmäinen merkki on taivaan aukeaminen, toinen on pasuunan ääni ja kolmas kuolleitten ylösnousemus. Ei kuitenkaan kaikkien ylösnousemus, vaan kuten on sanottu, Herra tulee ja kaikki pyhät hänen kanssaan.
silloin maailma näkee Herran tulevan taivaan pilvien päällä. Tässä on tietysti paljon viittauksia ilmestyskirjaan ja myös taivaan pilvien päällä, Matteus 24 ja muut kohdat, jotka puhuvat ihmisen pojan tulevisesta taivaan pilvien päällä. Tämä on se, mitä Jeesus opetti ja mitä alkukirkkohistoria ei vielä tähän päivään. Katsotaan muutamia kohtia vielä tässä myös Uudessa testamentissa. Siis Jeesus opetti ja hän opetti apostoleita ja hänen apostolinsa tietysti ennen Didakea vielä, niin ennen opettivat tätä samaa ja muistuttivat heidän lukijoitaan. Niin ensimmäinen tessalonikalaiskirje, Paavalin kirje tessalonikalaisille, niin luku 1 ja jae 9 lukee näin. Paavali sanoo, sillä kaikki kertovat, millainen meidän tulomme teidän luoksenne oli ja miten te käännyitte epäjumalista Jumalan puoleen palvelevaan elämää, elävää ja todellista Jumalaa. Ja tämä on tosiaan, tämähän on se niin kuin ensimmäinen vastaus siis siinä, että miten valmistautua Jeesuksen toiseen tulemiseen, on se, että kuulee evankeliumin, vastaanottaa evankeliumin, kääntyy pois epäjumalista Jumalan puoleen palvomaan elävää Jumalaa ja todellista Jumalaa. Tämä viittaa siis siihen, kun tessalonikalaiset tulivat uskoon. He kääntyivät kristityiksi. Tämä on se, mitä tärkein asia tietysti. Mutta huomaa tässä, mikä sitten Paavali jakeessa 10, hän sanoo, miltä näyttää nyt sitten kristityn elämä, tai miltä näytti erityisesti tessalonikalaiskristittyjen elämä, ja mun argumentti on, että se tulee tietysti näyttää samalta vielä meidän elämässä tänä päivänä. Mitä on sitten, sä käännyt Jumalan puolen, sä tuut uskoon, mitä sä nyt, mitä sitten, jää 10, ja odottamaan. Nyt me odotetaan jotain. Odottamaan taivaista hänen poikaansa, jonka hän herätti kuolleista, Jeesusta, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Jeesus, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Me odotamme hänen poikaansa. Siinä vaiheessa, kun sinun elämässäsi huomaat, että sinä et niin kuin aktiivisesti odota hänen tulemustaan, vaan se on enemmänkin joku semmoinen, että kyllä sä uskot siihen, mutta sä vähän niin kuin unohdat sen kokonaan. Niin silloin niin kuin tuli sulle varoitusvalot päällä. Muista. Ja mä oon joutunut tekemään parannusta itse. Mä pyrin itse muistuttamaan itseäni tästä. Koska kristillinen elämä tulisi olla jatkuvasti sitä, että me odotamme. Me odotamme taivaista hänen poikaansa. Hän, joka pelastaa meidät tulevasta vihasta. Kristitty siis tässä ajassa, tessalonikalaisten ajassa, siitä ajasta lähtien, kun Jeesus nousi taivaaseen, ja se, että lupaus, että hän on tuleva taivaaseen. Me odotamme jatkossa, me odotamme. Ja tämä tulee olla niin siis sille, että tosiaan kaikuu meidän ajatuksessa ja päässä koko ajan. Hän on tuleva takaisin. Miten minun tulisi nyt elää? Miten mä teen työtä tämän valossa? Miten mä elän perhe-elämää tämän valossa? Miten mä vietän vapaa-aikaani tämän valossa? Miten mä elän tätä kristityn elämää hänen tulemisensa läheisyydessä? Me odotamme hänen tuloaan. No mennään eteenpäin tästä vähän muutamia kirjeitä eteenpäin. Paavalin kirje Timoteukselle, toinen kirje Timoteukselle, luku 4, jae 6. Paavali sanoo näin, minut jo uhrataan lähtöni, hetki on tullut. Olen kilpailut hyvän kilpailun, juoksun päättänyt ja uskon säilyttänyt. Tästä edes on minulle talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra oikeudenmukainen tuomari antaa minulle sinä päivänä. Eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka rakastavat hänen ilmestymistään. Ja aikaisemmin tässä luvussa hän sanoi, että
hän kehoittaa Timoteusta ja sanoo, että Kristuksen Jeesuksen edessä, joka on tuomitseva elävät ja kuolleet, ja hänen ilmestymisensä ja valtakuntansa kautta. Eli siis Jeesuksen ilmestyminen tässä ei viittaa niin sanon, hänen ensimmäiseen ilmestymiseen, vaan erityisesti hänen tulevaan ilmestymiseen. Totta kai me rakastamme hänen ensimmäistä ilmestystä, totta kai, ja keskitymme siihen myös. Mutta se ei ole vaan sitä, vaan se on tässä, se on erityisesti hänen tuleva ilmestys. Ja meidän tulee siis rakastaa. Ja se, että me rakastamme hänen tulevaa ilmestystä, tarkoittaa, että meillä täytyy muistuttaa ja miettiä niitä asioita ja elää sen läheisyydessä, että Jeesus on tuleva. Jeesus on tuleva takaisin. Että kun joku muistuttaa meitä siitä, tai vaikka näemme tuommoisen julisteen jossain sähköpylväässä tai jotain, että Jeesus tulee, oletko valmis, niin se saa meissä iloa aikaan, että joo, kyllä. Jeesus tulee takaisin. Mikä siunattu toivo, että hän on tuleva takaisin. Minä rakastan tätä totuutta, että Jeesus todella on tuleva takaisin. Minä en tiedä koska, eikä kukaan tiedä, mutta hän on tuleva. Ja se on lähellä. No mennään tästä eteenpäin Tiituksen kirjeeseen. Eli seuraava kirje, Paavalin kirje Tiitukselle. Ja tosiaan, kun mä olin tuolla Amerikassa viime viikonloppuun ja saarnasin, niin mä saarnasin Tiituksen kirjeen pohjalta tiettyjä asioita vähän tähän samaan, mutta se oli kuitenkin eri saarna. Mutta Tiituksen kirjeessä mun mielestä on hyvä, varsinkin luvussa 2, kiteytys liittyen juuri tähän, että miltä näyttää, siis jos ihminen on vakuuttunut Jeesuksen toisen tulemuksen läheisyydestä, niin mihinkä asioihin hänen tulisi keskittyä? Tai minkälaista elämää? Just tämä, että semmoinen väärä näkemys, että jos ihminen on vakuuttunut Jeesuksen tulon läheisyydestä, niin hän jotenkin menee sekaisin tai ei tosiaan muuttaa hänkin bunkkeriin tai menee vaan kadulla kyltti kädessä tai jotain muuta. Niin itse asiassa tämä on aika normaalia kristityn elämää, normaalia Jumalan pelossa vaeltamista, ihmissuhteita, työnteko ja kaikki tämä. Näitä asioita me teemme uskollisesti odottaen hänen läheistä tulemustaan. Luvussa 1 Tiituksen kirjeessä Paavali puhuu ja muistuttaa siitä, että kuinka Tiituksen tulee asettaa seurakuntiin vanhempia seurakuntajohtajia, kuinka nämä tulee olla koeteltuja, uskollisia miehiä. Ja hän myös varoittaa vääristä opettajista, joita tulee torua näin poispäin. He väittävät tuntevansa Jumalan, mutta teoillaan he kieltävät hänet ja näin. Niin sitten luvussa 2, luen tämän koko luvun, mutta huomaa kuinka tuossa luvussa jakeessa 13 tulee se, että odotamme autuaan toivon täyttymistä, suuren Jumalamme ja vapahtamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Eli siis kaikki tämä, mitä Paavali näkee tärkeänä, jota hän painottaa, ne tulisi ymmärtää sen valossa, että se odotatte hänen tulemustaan. Koska te odotatte hänen tulemustaan, niin nämä on asioita, mihinkä keskittyä. Tietysti on paljon muutakin, mutta nämä on tässä kontekstissa ne asiat. Ja ne on aika normiasioita. Joku voisi ajatella, että vähän tylsiäkin asioita. Et enkä mä nyt noihin keskity, jos mä oon vakuuttunut, että Jeesus tulee huomenna. Että mä työn työtäni hyvin. Tai alistun miehelleni, tai rakastan vaimoani, tai olen hallitsen itseni ja siis olen vaellaan uskossa kärsivällisyydessä, tai vanhat naiset opettaa nuorempia naisia, tai mitä tahansa tässä. Että eikä ne nyt ole tärkeitä, koska on niin, jos huomenna Jeesus tulee, eikä se ole jotain muuta. Ei, nämä asiat ovat tärkeitä, koska nämä on sitä, mitä Jeesus on käskenyt meidän elää, ja miten olla ja toimia, ja käyttää lahjojamme ja aikaamme hänen kunniakseen. Ihan jopa arkipäiväisissä asioissa, joka suurin osa meidän elämäämme on tietysti sitä arkielämää. Arkielämää Jumalan kunniaksi. Luku 2, siis Tiitus. Paavali sanoo, puhu sinä sitä, mikä sopii terveeseen oppiin. Vanhojen miesten tulee olla raittiita, arvokkaita ja siveitä sekä terveitä uskossa, rakkaudessa ja kärsivällisyydessä. Vanhojen naisten tulee samoin olla
käytökseltään niin kuin pyhien sopii. He eivät saa olla panettelijoita, eivätkä paljon viinin orjia, vaan sellaisia, jotka neuvovat hyvään. Näin he voivat ohjata nuoria vaimoja rakastamaan miestään ja lapsiaan, olemaan siveitä ja puhtaita, hoitamaan hyvin kotinsa, olemaan hyviä ja omalle miehelleen alamaisia, ettei Jumalan sana tulisi pilkatuksi. Kehota myös nuoria miehiä käyttäytymään siveästi. Ole itse kaikessa hyvien tekojen esimerkkinä. Opetuksesi olkoon puhdasta ja arvokasta, puheesi tervettä ja moitteetonta, niin että vastustaja häpeäisi, kun hänellä ei ole sanottavana meistä mitään pahaa. Kehota orjia olemaan isännilleen alamaisia ja noudattamaan heidän mieltään vastaan sanomatta. He eivät saa näpistellä, vaan heidän on osoitettava kaikin tavoin vilpitöntä uskollisuutta, niin että he kaunistavat kaikessa Jumalan, meidän pelastajamme, opin. Jumalan armo on näet ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille, ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään siveästi, vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa, kun odotamme autuaan toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Hän antoi itsensä meidän puolestamme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka ahkeroi hyviä tekoja. Puhu tätä, kehota ja nuhtele kaikella arvovallalla, älköön kukaan halveksiko sinua. Mutta siis huomaat tosiaan tuossa jakeessa 13, niin kuin ennen kuin hän tulee niin kuin siihen, että kun me teemme tätä kaikkea, me odotamme autuaan toivon täyttymistä. Jeesuksen toinen tulemus on se meidän autuas toivo, siis me Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Ja sen valossa elä uskollista kristillistä elämää. Kaikissa noissa. Vanhat miehet, vanhat naiset, nuoret miehet, nuoret naiset. Työntekijät, työnantajat tai orjat ja isännät siihen maailman aikaan. Kaikessa tässä elää elämää, joka näyttää Jumalan sanan kauneuden, ettei Jumalan sana tulisi pilkatuksi. Ja niin kuin tuossa hyvin kiteytetään just tuo jakeessa 10, että he kaunistavat kaikessa Jumalan, meidän pelastajamme, opin. Onko minun elämä, onko sinun elämä tällä hetkellä elämää sitä, että kun ihminen näkee sinun elämän, se olisi se niin kuin ei-uskova naapuri tai kuka, perheenjäsen tai kuka, niin hän näkee. Hän ei ainoastaan kuule asioita, mitä sinä ehkä sanot ja uskot niin kuin evankeliin, vaan hän näkee sinun elämässään, että sinun elämässäsi näkyy tämä Jumalan oppi, näkyy niin kuin kauniisti. Koska Jumalan oppi tietysti on mitä kauniin ja mahtavin asia. Ja Jumala itse on mitä kaunin ja mahtavin. Että näkyykö meidän elämässämme se, niin kuin, että vaikka he eivät olisi samaa mieltä ja vaikka he vihaavat kristinuskoa, niin he näkee jotain, että no ainakin nuo uskoo tuohon ja kyllä ne elää sen mukaan. Ja samaan aikaan en mä voi kieltää, että heidän elämässään näkyy tätä niin kuin hyvää elämää. Ja tuossa on jotain, mitä minäkin haluaisin. Oli se sitten, mitä mies kohtelee vaimoaan tai isä lapsiaan tai äiti lapsiaan tai ystävyyssuhteet tai seurakunta tai työntekijänä uskollinen tai opiskelijana tai mitä kaikki se on. Niin siinä on jotain, että mä haluan tota. Mä haluan tota, kun se on sitä, miten Jumala on luonut ihmisen. Ja siis, että ihmiset ympärillä näkisivät, niin kuin toisessa Raamatun paikassa, näkisivät meidän hyvät tekomme ja kiittäisivät Jumalaa sen valossa. Näkyykö Jumalan opin kauneus meidän elämässämme? Sen tulisi näkyä.
Ja mitä enemmän me olemme vakuuttuneita, että hänen tulemuksensa on lähellä ja me elämme sen valossa, niin sitten nämä asiat niin rupeaa loksahtamaan paikalleen myös. Okei, mutta mulla on vielä muutama kohta, jonka mä haluan, niin hypätään tästä Tiituksesta pois, mutta mennään Jaakobin kirjeeseen, eli vähän eteenpäin tästä vielä. Jaakobin kirje tulee siinä hebrealaiskirjan jälkeen, ainakin, miten se nyt, niin Juudan kirjo eri kohdassa englanninkielisessä, niin se muistaakseni meni, mutta Jaakobin kirje tässä hebrealaiskirjan jälkeen, niin Jaakobin kirje luku 5, jae 7. Huomaa, mitä Jaakob tässä sanoi. Hän sanoi, olkaa siis kärsivällisiä veljet Herran tuloon asti. Katsokaa, kuinka maanmies odottaa maan kallista hedelmää ja on kärsivällinen, kunnes maa on saanut syyssateen ja kevätsateen. Olkaa tekin kärsivällisiä, vahvistakaa sydämenne. Miksi? Sillä Herran tulo on lähellä. Veljet, älkää nurisko toisianne vastaan, ettei teitä tuomittaisi. Katsokaa, tuomari seisoo ovella. Veljet, ottakaa vaivan kestämisessä ja kärsivällisyydessä esikuvaksenne profeetat, jotka ovat puhuneet Herran nimessä. Kuinka ylistämmekään autuaksi niitä, jotka ovat pysyneet kestävinä? Olette kuulleet Jobin kestävyydestä ja Herran antaman lopputuloksen te tunnette. Herra on laupias ja armahtava. Ja sitten hän jatkaa tässä. Mutta siis huomaa, mikä on niinku Jaakobin tässä tämä. Hän sanoi, että meidän tulee olla kärsivällisiä. Ja mikä on päämotivaatio kärsivällisyyden? Herran tuloon asti. Ja se, että olkaa kärsivällisiä. Miksi? Vahvistakaa te sydämenne. Miksi? Sillä Herran tulo on lähellä. Siis tämä on niinku motivaatio. Motivaatio siihen, että me olemme valmiina näkemään Herramme. Tämä motivaatio valtaa uskollista elämää kaikilta osin. Ja sitten tässäkin, että jopa niinku kärsivällisyys ja tähän konteksti varsinkin, jos joku kohtelee meitä kaltoin ja vaikeuksia, kaiken näköistä, mitä me niin kuin vaivan kestämistä ja tästä, niin kärsivällisyydestä. Koska minä tiedän, että Jeesuksen tulo on lähellä. Ei tämä jatku loputtomiin. Ei tämä jatku loputtomiin. Vaikka mitä. Siis Jobhan kärsi niin järjettömästi. Siis Job uskollisesti. Herra antaa, Herra ottaa. Se, niin kuin, ja tämä on se, niin kuin, mitä rohkaisevin totuus. Ja siis se rohkaisee meitä olemaan kärsivällisiä myös, kun me elämme Kristuksen toisen tulemisen läheisyydessä ja odotamme sitä. Katsotaan vielä kaksi raamatukohtaa lyhyesti. Nyt mennään vähän eteenpäin. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 3, jae 2 ja 3. Ensimmäinen Johanneksen kirje, luku 3, jae 2. Rakkaani, nyt me olemme Jumalan lapsia, eikä vielä ole käynyt ilmi, mitä meistä tulee. Me tiedämme tulevamme hänen kaltaisikseen, kun hän ilmestyy, sillä me saamme nähdä hänet sellaisena kuin hän on. Pysähdy tuohon, siis huomaa, ensinnäkin hän on puhunut siitä tietysti tässä, että meille tulee Jumalan lapsia uskosta Jeesukseen Kristukseen. Se on tämä niin kuin Johanneksen kirjeessä iso teema kanssa ja näin. Me olemme siis hänen lapsiaan ja me odotamme sitä niin kuin lapseksi tekemistä niin kuin kokonaisuudessaan. Me emme siis täysin vielä tiedä, mitä meistä niin kuin tulee, mutta sitten hän sanoo, me tiedämme hänen kaltaiseksi. Jeesus nousi kuolleista fyysisesti ruumiissaan, nousi ylös taivaaseen ja on tuleva takaisin. Me tulemme näkemään hänet ja meistä tulee kuin hän, siis ylös nousseessa ruumiissa myös. Meistä tulee hänen kaltaisekseen, kun me saamme nähdä hänet. Niin. Tämä on se kristillinen toivo, ylösnousemus, jota odotamme. Mutta huomaa sitten, mitä hän sanoo jakeessa 3. Jokainen, joka panee häneen tämän toivon, puhdistaa itsensä niin kuin hän on puhdas. Jokainen, joka tekee syntiä, harjoittaa laittomuutta ja synti on laittomuutta. Ja sitten no ja 5 vielä, te tiedätte, että hän ilmestyy ottamaan pois synnit, hänessä ei ole syntiä. Ja,
ja tota, Johannes, hän varoittaa siitä, että jos me niin kuin meidän elämäämme, jos niin kuin me vaellamme synnissä, niin se on merkki, että emme häntä tunne. Samaan aikaan Johannes myös muistuttaa, että jos ihminen sanoo, että hänellä ei ole syntiä, niin hän on valehtelija. Eli tota, tämä niin kuin, kummatkin on totta. Mutta juuri siis huomaa tämä, siis ihminen, joka siis panee häneen tämän toivon ja miettii Jeesuksen toista tulemista ja sitä, että me tulemme olemaan kuin hän, miettii tulevaa ylösnousemusta, niin mikä on yksi asia? Se siis aiheuttaa tässä hetkessä puhdistusta meissä. Mitä enemmän minä olen vakuuttunut tosiaan, että jos Jeesus tulee huomenna ja mä olen oikeasti vakuuttunut siitä, niin mä paljon vähemmällä todennäköisyydellä nyt vietän aikaa jonkunnäköisissä syntisissä ajatuksissa tai valittamisessa tai nurisemisessa tai vihaisena olemisessa vaimolle tai lapsilleni tai muille ihmisille tai jotain syntisiä tota, ajatuksia tai mitä tahansa muuta tai syntisiä tekoja. Paljon suuremmalla todennäköisyydellä mä en niitä tee, jos mä oon todella vakuuttunut, että Jeesus tulee huomenna. Minä siis puhdistan, siis Jumalan armosta mä puhdistan itseäni, jos mä panen häneen tämän toivoni. Ja samaan aikaan, kun mä niin kuin unohdan tätä enemmän, niin helpommin lipsutaan siitä pois. Lipsutaan siitä pois. No, katsotaan vielä Raamatun viimeiset jakeet. Ilmestyskirja, Raamatun viimeinen kirja ja viimeiset jakeet. Ja tämä on tosiaan Raamatun viimeinen kirja. Ja viimeiset jakeet, ja nämä on myös Jeesuksen viimeiset sanat, jotka hän on meille antanut. Ja tämänkin valossa uskon, että jos joku asia tulisi niin kuin soida meidän korvissamme enemmän. Siis jos mietit sitä, että vaikka näet jonkun ystävän, ja hän viimeinen ehkä asia, mitä hän sanoo sinulle. Tai jos olet menettänyt vaikka jonkun ystävän, ja teillä on joku keskustelija, ja hän sanoo jonkun tärkeän viimeisen asian, niin se on se viimeinen asia, mikä tietyllä tavalla niin kuin jää sinun niin kuin mieleen erityisen niin kuin tärkeänä. No tietysti me tulemme näkemään Jeesuksen kasvoista kasvoihin, nämä hänen niin kuin viimeiset sanat siinä mielessä, mutta nämä ovat hänen viimeiset sanat Jumalan ilmestyksessä. Ja nämä ovat siis hänen sanansa, jotka tulisi niin kuin jatkuvasti olla meidän niin kuin tajunnassa ja elää tätä elämää näiden sanojen valossa. Mitä hän sanoo? Jakeessa 16, siis ilmestyskirja 22 jae 16, minä Jeesus olen lähettänyt enkelini todistamaan teille tästä seurakunnissa. Minä olen Daavidin juurivesa ja hänen sukuaan, se kirkas aamutähti. Henki ja morsian sanovat tule, joka kuulee sanokoon tule, ja joka janoaa tulkoon, ja joka tahtoo ottakoon lahjaksi elämän vettä. Minä todistan jokaiselle, joka kuulee tämän kirjan profetian sanat, jos joku panee niihin jotakin lisää, panee Jumala hänen päälleen ne vitsaukset, jotka on kirjoitettu tähän kirjaan. Jos joku ottaa jotakin pois tämän profetian kirjan sanoista, ottaa Jumala häneltä pois sen osan, joka hänellä on elämän puuhun ja pyhään kaupunkiin, joista tässä kirjassa on kirjoitettu. Sitten tästä tulee ne viimeiset sanat. Hän, joka todistaa tämän, sanoo, totisesti minä tulen. Pian. Tämä on siis Jeesuksen viimeinen niin kuin, sitaatti suoraan, niin kuin, totisesti minä tulen pian. Tämä tulisi olla niin kuin, tatuoituna meidän niin kuin, tajuntaan. Totisesti Jeesus tulee pian. Ja tämän valossa, mitä Johannes, apostoli Johannes, hän sanoi aamen, eli tapahtukoon kyllä, aamen. Tule, Herra Jeesus. Eli tämä totuus, että Jeesus tulee pian, tulisi olla niin kuin meidän odotuksessa. Ja meidän, ei ainoastaan se, että me mietitään, vaan meidän niin kuin vastaus siihen tulisi olla, tule, Herra Jeesus. Tule, Herra Jeesus. Ja sitten jae 21, Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Tämä on se, minkä valossa kristityn tulisi niin kuin jatkuvasti elää. Ja syystäkin, oli se niin kuin Didache aikanaan tai muut uskontunnustuksen, mutta Westminsterin uskontunnustus, joka on niin kuin reformoidun kristillisyyden niin kuin merkittävin uskon tunnustus, jota presbyteerit käyttää vielä tähän päivään. Ja sen pohjalta myös, joka on tehty baptistien uskon tunnustus, joka meilläkin on suomeksi käännetty, siis 1689 Lontoon baptistien uskon tunnustus, joka on siis suurimmalta osin sama,
mutta siinä on korjattu kasteesta ja näin tietysti raamatulliseen suuntaan. Mutta siis se loppuu viittauksella tähän Raamatun kirjan loppuun. Ja tämä on mielestäni hyvä kiteytys ja haluan lukea sen. Ja liittyen myös niihin aikaisempiin muuten saarnoihin, mulla on ystävä, joka on pastori Amerikassa. Hän itse asiassa on ollut vuosikaupalla Doug Wilsonin niin kuin piireissä ja pastorina niissä seurakunnissa. Ja hän itse on uskonut osittaispreterismiin ja postmillennialismiin siis vuosikaupalla. Nyt hän on niin kuin lähivuosina tullut siitä pois ja hän on kirjoittanut useita tämmöisiä teologisiin artikkeleita. Ja tämä minun ystävinen tällä hetkellä hän kirjoittaa yhtä artikkelia, joka on todella hyvä. Mä oon sitä lukenut ja ollaan keskusteltu hänen kanssaan siitä. Ei ole vielä julkaistu, mutta hänen todella mielenkiintoinen pointti on, että Westminsterin uskontunnustuksen tämä viimeinen kohta ei salli osittaispreterististä tulkintaa ilmestyskirjasta. Ei salli, ja hän näyttää sen siinä argumentin artikkelissa, ja mun mielestä tosi hyvin argumentoi sen puolesta, ja samaan aikaan tietysti Lontoon toinen baptisti uskontunnustus. Eli että se on ristiriidassa osittaispreteristinen näkemys ilmestyskirjasta ja Jeesuksen tulemisesta ilmestyskirjassa on ristiriidassa, ei ainoastaan Raamatun kanssa, vaan jopa Westminster ja Lontoon baptistien uskontunnustuksen kanssa. Ja se, mikä siinä on mielenkiintoista, on, että monet, melkein kaikki näistä osittaispreterististä väittää uskovansa Westminsterin uskontunnustukseen, mutta se on ristiriidassa, niin kuin hän näyttää. Mutta miten siis Westminsterin uskontunnustus hyvin kiteyttää tämä? Se sanoo näin, siis luku 33 ja viimeinen kohta, tämä on siitä Risto Saarisen käännöksestä, reformaation tunnustukset. Kristus on kehottanut meitä varmuudella ymmärtämään, että kerran tulee tuomion päivä, jolloin kaikki ihmiset erotetaan synnistä ja hurskaat pääsevät irti vastoinkäymisistä suureksi lohdutukseen. Hän ei paljasta tarkkaa päivää ihmisille, jotta he voisivat karistaa pois lihallisen huolettomuutensa ja valvoisivat alati, koska he eivät tiedä, millä hetkellä Jeesus tulee. Siis huomaa tässä, että on tuleva tämä tuomio ja samaan aikaan se on rohkaisu ja sitten, että kerrottaa meitä elämään pois synnistä. Ja se syy, miksikä ei ole kerrottu päivää, on, että me valvoisimme alati, siis jatkuva valvo, että se voi tapahtua koska vaan. The imminence of niin kuin Christ's second coming, siis hänen se niin kuin läheisyys. Tämä on se historiallinen kristillinen näkemys, Raamatun, että se voi tapahtua koska vaan. Valvotaan alati, koska he eivät tiedä, millä hetkellä Herra tulee. Kristus on kehottanut olemaan valmiina ja sanomaan, tule Herra Jeesus, tule pian, joka on sitaatti tuosta ilmestyskirja 22 ja 20. Ja itse asiassa tarkempi käännös tästä, tämä on vähän useissa kohdin tämä Risto Saarisen käännös, ei ole aina ihan tarkka, mutta jos englanninkielinen siis Kristus on kehoittanut olemaan, siis sen Kristus on kehoittanut niin kuin alati olemaan tai jatkuvasti olemaan, ever, siis siinä on niin kuin semmoinen painotus, että se ei ole vain välillä jotenkin, vaan se on niin kuin jatkuva sellainen, jatkuva tässä odotus. Kristus on kehoittanut meitä jatkuvasti olemaan valmiina, tule Herra Jeesus, tule pian. Tule pian. Tässä meidän tulisi elää ja odottaa hänen. Ei voida siis sanoa, että tulee vielä tuhansia vuosia tai jotain muuta, niin kuin todella monet osittaispreteristi johtajat ja näin, ja he uskovat, että tämä jae viittaa vaan ja Jerusalemin tuhoon se tämä Jeesuksen tuleminen tässä, niin kun taas Westminster ja historian kristinusko ja Raamattu yleensä uskoo, että tämä on tulevaisuudessa ja tämän valossa meidän on elettävä. Eli olkoon tämä, ja jos seuraavan kuukauden aikana, kun kuulette hyvää opetusta muilta miehiltä, mutta jos joku asia, joka muistuu, että mitä se Miska sanoi, niin muistan nämä sanat, ja mä yritän itse muistaa myös. Mä yritän itse muistaa myös. Totisesti, sanoi Jeesus, totisesti minä tulen pian. Ja olkoon meidän sydämen tilanne jatkuvasti, tule Herra Jeesus.
tule Herra Jeesus. Ja että me emme häpeäisi hänen tulemuksessaan tai tekisi asioita, joita me emme tekisi, jos tietäisimme, että hän on tuleva ja hän tulee huomenna. Vaan että jatkuvasti elämme tätä elämää odottaen hänen siunattua tulemustaan. Koska se tapahtuu, sitä emme tiedä, mutta sen me tiedämme, että se on lähellä ja me tiedämme, että se on varma ja se on tapahtuva. Ja me tiedämme, että se on siunaus elää näiden totuuksien valossa. Ja Jeesus käskee meitä valvomaan ja me emme tiedä sitä päivää ja hetkeä. Antakoon Jumala meille armoa siis muistamaan ja pyrkimään elämään näiden totuuksien valossa. Ja tekemään parannusta, kun huomaamme, että meidän täytyy tehdä parannusta. Rukoillaan. Herra, me kiitämme, että Jeesus Kristus, Isä, sinun poikasi, sinä lähetit ja hän eli täydellisen elämän ja hän kuoli syntisten edestä ja nousi kuolleista kolmantena päivänä. Hän on maksanut meidän velkamme, hän on meidän Herramme, meidän pelastajamme. Ja me kiitämme, että hän 40 päivää opetti opetuslapsilleen Jumalan valtakunnasta ja 40 päivän jälkeen hän astui ylös taivaaseen pilvillä ja meille annettiin se siunattu lupaus, että hän on tuleva takaisin samalla tavalla ihmisen poika on tuleva taivaan pilvillä ja isän kunniassa. Herra, auta meitä, niin kuin sinun opetuslapsesi silloin aikanaan ja kristityt läpi historian ja meitä tähän päivään. Auta meitä, että me ilolla jatkuvasti odotamme tätä päivää. Odotamme tätä päivää ja elämme tämän päivän valossa ja että alati olemme valmiita sanomaan, niin kuin Westminster muistuttaa meitä tästä totuudesta, minkä me näemme Raamatussa, että me olisimme jatkuvasti valmiita sanomaan, tule Herra Jeesus, tule Herra Jeesus. Ja että hylkäisimme minkään tahansa opin, joka on ristiriidassa tämän läheisen Jeesuksen, alati läheisen tulemuksen kanssa. Auta meitä siis elämään tämän valossa. Auta meitä uskollisesti valtamaan, auta meitä tekemään parannusta synnistä, vääristä ajatuksista, sanoista, teoista ja motiiveista. Ja auta meitä muistamaan, ei ainoastaan tänään, vaan joka päivä pyrkimään muistuttamaan itseämme, että jos Herra, sinä tulisit tänään tai huomenna, miten minä eläisin tätä elämää. Ja auta meitä enemmän elämään sen valossa, koska me emme tiedä, koska sinä tulet ja näin meidän tulisi elää. Auta meitä tässä, tätä pyydän ja rukoilen Jeesuksen nimessä. Amen. Amen.